Huomenta. Täällä ollaan jo heräilty Lesnikovossa pyöräilyn jälkeisiin tunnelmiin. Ristiriitaisiin sellaisiin, kun tänään ei tarvitse enää lähteä polkemaan. Eilen illalla tuli vielä, kun päästiin tuohon kämpille siis, niin lähdettiin käymään kaupassa. Me otettiin kamera kotiin. Ja sit meitä vietiinkin jo täällä näin. Ja käytiin tossa kyläpäällikön tykönä, se kutsui meidät sinne, käytiin syömässä. Oli oikein mukavaa, siellä kissa huutaa meille. Ai niin, tää on tää meidän kissa, joka käy tossa. Tää on siis Harrin kämppä, missä me ollaan, niin tää käy siellä syömässä. Tulee kyllä siellä ainakin aika lähelle. Tulee se nytkin. Joo, käytiin siellä Detskon luona syömässä, viettämässä iltaa. Oli oikein kiva ilta. Nyt lähdetään käymään tuossa koiratalolla. Tavataan siellä yhdistykseltä Minna, joka lensi viime yönä tänne. Viime yönä tänne ja Niina. Ja varmaan muutama koira. Mitäs? Muutama. Salla siis. Ihanaa. Ihanaa nähdä koiria. Mä rakastan koiria. No just näin. Lähdetään koiratalolle. Joo, wow. Viikon aikana pääsimme tutustumaan Kodittomat Bulgarian koirat ry:n aktiivin ja adoptiovastaavan Minna Pääskysaaren kanssa yhdistyksen toimintaan Bulgariassa. No moi, mä oon Minna Pääskysaari ja mä toimin Bulgarian koirissa adoptiovastaavana. Ja tosissaan käyn täällä tarhalla 2-4 kertaa vuodessa katsoa meidän koirat. Ja Bulgariassa mä oon ollut 2011 vuodesta. Et sitä ennen mä toimin tuolla Romanian puolella kodittomien koirien ystävissä. Ja tää tuli vähän vahingossa. Mä olin lomamatkalla Bulgariassa ja yleensä käyn aina katsoa koiratarhat, jos käyn jossain ulkomailla. Ja sitten olin käymään Aleksinin paikassa Kavarnossa. Ja sitten se vei mennessään. Jotenkin silloin oli jo vähän pidemmällä toiminta tuolla Romaniassa ja mä ajattelin, että oli jotenkin niin semmoinen, että mä en voi vaan sulkea silmiä, että pakko yrittää auttaa mahdollisuuksien mukaan. Kodittomat Bulgarian koirat ry on vuonna 2008 perustettu vapaaehtoistyöhön perustuva yhdistys, jonka ensisijaisena tavoitteena on auttaa kodittomia koiria ja kissoja Bulgariassa. Yhdistys tukee vähävaraisia koiratarhoja, pyrkii parantamaan eläimiin kohdistuvia asenteita sekä järjestää sterilointikampanjoita Bulgarian eri kaupungeissa. Ensimmäiseksi vierailimme yhdistyksen yhteistyötarhalla Lesnikovossa, jonka omistavat Suomesta Bulgariaan muuttaneet Markku ja Niina. Tonne, moi! Ai, morjens! Mä oon Niina ja tosiaan Etelä-Bulgariassa olen nyt 4 vuotta toiminut eläinten auttajana ja 3 vuotta olen ollut aktiivina Kodittomat Bulgarian koirille. Ja tällä hetkellä semmonen 100, vähän reilu 100 koiraa ollaan pystytty auttamaan täällä. Ja meillä on tosiaan rakennusprojektit on menossa, että tästä näkee, siinä on vähän tarhoja tehty nyt ja lisää ollaan rakentamassa.
tervetuloa katsomaan, miltä täällä rakennukset ja remontoitavat kohteet on tällä hetkellä. Lesnikovon tarha sai alkunsa, kun Niina ja Markku näkivät suuren tarpeen koirien auttamiselle Lesnikovon ja Harmanlin alueella. Niinan ja Markun kotitien varrelta löytyy tyhjä asunto, jonka pihapiiriin alettiin rakentamaan tarhaa tyhjästä. Tällä hetkellä tarha koostuu 6 ulkona olevasta aitauksesta sekä 3 sisällä olevasta tilasta, jonne on hyvä eristää koiria esimerkiksi kuntoutuksen ajaksi. Projekti on vielä kesken ja aitauksia tehdään lisää ja niitä katetaan parhaillaan. Lisäksi koirille tehdään lisää tarvittavia tiloja ja tontille on suunnitteilla suuri juoksutusaitaus. Tällä hetkellä tarhalla asuu noin 30 koiraa ja 10 kissaa. Tarhalla asuu sekä kummikoiria että adoptiossa olevia koiria. Pääsimme viettämään aikaa koirien kanssa ja seuraamaan, mitä kaikkea tarhan arkeen kuuluu. Aamut alkavat aitauksien siivoamisella. Jonka jälkeen koirat ruokitaan. Lisäksi tarhan arjen pyörittämiseen kuuluu eläinlääkärikäyntejä, koirien sosiaalistamista ja aktivointia sekä yleistä tarhan kunnossapitoa ja uudistamista. Elämä tarhalla on hektistä, työtunteja ei lasketa eikä vapaapäiviä vietetä. Erityistä yhdistyksen toiminnassa on, että kaikkien tarhalla olevien koirien ja kissojen terveydestä huolehditaan, huolimatta siitä, ovatko ne koskaan päätymässä adoptioon. Ne saavat vuosittain ulko- ja sisäloishäädöt sekä rokotukset. Kaikki tarhalla olevat koirat myös steriloidaan. Jotkut koirat tarvitsevat lähes ympärivuorokautista huolenpitoa ja valvontaa. Joillain koirilla saattaa taas olla lääkityksiä tai antibioottikuureja, joiden antamisesta myös huolehditaan. Jes, mennään antaa lisäkoiralle, joka lähtee Suomeen, niin tommonen antibioottikuuri anaplasmoosiin. Se on semmonen punkkien aiheuttama infektiosairaus. Voi olla ihan oireeton, mutta aiheuttaa myös semmosia yleisoireita, kuten just väsymystä ja kuumetta, syömättömyyttä. Ja sitä esiintyy myös ihan Suomessa. Ja koirat siis tautitestataan ennen Suomeen tuloa, niin Lisalla on nyt tämä anaplasmoosi, niin hoidetaan sitä sitten. Käydään nyt antaa siis tuo antibiootti. Joo, mä tuun. Vuosittaisten rokotuksien ja sisä- ja ulkoloishäätöjen lisäksi kaikki tarhalla olevat koirat tarkistetaan eläinlääkärin toimesta. Niistä otetaan perusveren kuva ja ne tautitestataan 8 sairauden varalta. Adoption lähteville koirille annetaan vielä lakisääteinen ekinokokki ja heisimatolääkitys ennen Suomeen tuloa, ja lisäksi eläinlääkäri tarkastaa koiran asiakirjat Traceys-matkatodistusta varten. Miten sitten koirat yleensä päätyvät tarhalle? Tässä muutamia tarinoita. Käydään kattoo ensin satamapennuiksi kutsuttuja kavereita. Nämä on siis syntynyt tuolla Sofian lähellä tehdasalueella. Siellä oli suomalainen mies työkomennuksella ja siellä nämä tehdastyöntekijät sitten huolehti pennuista ja ruokki pentuja. Ja tämä suomalainen, oliko hän sitten saapumassa Suomeen, halusi varmistaa, että pennuilla on hyvät oltavat ja sen kautta sitten otti yhteyttä yhdistykseen. Joo, eli kaikilla ulkomaalaisilla oli loppumassa siellä työkomennus. Joo. Ja sitten niille tuli hätämiehille käteen, että mitäs näille pennuille. Joo. Ja se tuli sen verran myöhään, että niitä ei keretty, kun on
niin kuin Suomeen tulomääräys, että rabiesrokotus täytyy olla sen 21 vuorokautta ennen tuontia. Niin he oli seuraavalla viikolla lähdössä ja sitten he soitti, että olisiko mitenkään mahdollista saada pentuja turvaa, että he oli niitä koko sen 7 viikkoa, kun ne oli siellä ollut, niin ruokkinut ja miehet oli tehnyt niille kopin. Ja, Joo, ihana. ja saatiin sitten järjestettyä kyytiä. Nyt ne tai siis kesäkuussa pääsi tänne ja itse asiassa 2 on lähdössä tässä meidän mukana sitten Suomeen. Joo, Oliko? Toinen menee perheelle, jonka poika oli siellä just. komennuksella, niin Mane-koira. Missä Mane on? Siellä on kato nyt ruoka tulossa. Niin. Lisa. Joo. Täällä on Lisa ja Lisan pennut. Lisa on tää valkoinen tässä. Joo. Niin Lisa oli jätetty pussissa tähän tarhan pihalle. Sillä aikaa, kun tarhan omistaja Niina oli ollut tuolla sairaalassa. Ja sitten kyläläiset oli löytänyt Lisan tästä ja avannut pussin. Lisa oli siis ollut silloin tiineenä siellä pussissa. Ja kyläläiset oli avannut pussia ja päästänyt Lisan sieltä vapaaksi. Ja Lisa oli sitten tehnyt pennut tuohon metsään, mikä tässä lähellä on. Ja sitten kun Niina oli päässyt sairaalasta, niin se oli sitten tuonut Lisan ja pennut tänne tarhalle. Pentuja on 3 ja täällä on 2 tyttöä ja 1 vähän ujo poika. Vähän on jo nyt uskaltanut tulla vähän nuuhkimaan välillä, kun ollaan oltu täällä. Joo. Mutta Lisa lähtee nyt sitten, Lisalla on koti Suomessa ja hän lähtee nyt sitten sinne omaan kotiin. Ihana koira, tosi kiva. Joo, kyllä. Joskus koiria jätetään tarhan lähelle löydettäväksi, kuten kävi näille 3 pennulle. Pennut jätettiin pahvilaatikossa Niinan portin eteen. Joskus omistajat tuovat koiria tarhalle ja joskus taas ihmiset ilmoittavat apua tarvitsevasta koirasta Niinalle. Meidän iloksi tarhalla oli nimetty koirat meidän mukaamme. Eetu-koira oli heitetty ulos autosta ja se harhaili hätääntyneenä kaupungin keskustassa. Salla taas löytyi tien varresta sidottuna tolppaan. Molemmat koirat ovat jo saaneet omat kodit Suomesta. No niin, huomenta Salla. Huomenta Salla. Kaikkien koirien tarinoilla ei ole yhtä onnellista loppua. Lahjan, joka oli luultavasti Yorkshire terrieri, Niina oli löytänyt muutamaa päivää ennen meidän saapumistamme tarhalle. Lahja löytyi autotien varresta kapaloituna likaiseen huopaan, niin ettei se pystynyt liikkumaan. Kukaan ei tiedä, kuinka kauan Lahja oli siinä joutunut olemaan. Se oli todella huonossa kunnossa ja tilanne oli vakava. Lahjan takajalat eivät toimineet ja se kärsi vakavasta anemiasta. Lahjaa yritettiin hoitaa ja kuntouttaa. Pikkuinen taisteli elämästään ja alkoi jo toipumaan ja kävelemään. Valitettavasti Lahjan tila kuitenkin romahti ja 4.2.2024 se nukkui pois Niinan sylissä. Huomenta. Tänään päästään seuraamaan sterilointipäivää. Steriloidaan Laku, narttukoira ja sitten Ykä. Uroskoira kastroidaan sitten myös. Yes. Lähdetään nyt autolla tonne Harmanliin päin ja siellä sitten eläinlääkärissä tapahtuu tää sterilointi. Siellä Usko. Usko poika. Eläinlääkärikeskus Harmanli
on Kodittomat Bulgarian koirat ry:n yhteistyöklinikka. Se on yksityinen klinikka ja sen omistaa eläinlääkäri Sifko, joka otti meidät ystävällisesti vastaan ja esitteli eläinklinikan tilat. Infection disease only here. Okay. Nobody can come here. Okay. Yes. Only my doctors when we have parvovirosis or another dangerous disease. Okay. Okay. Yes. Доктора да помогне тук малко също. Here is laboratory. Yes. Uskohan löydettiin silleen, että se oli ihan sellainen takkututti. Niina toi sen tänne Joo. Maybe rauhoitettavaksi. it's 4 or 5 years old. 4 or 5. Yeah. Okay. Yes. Cannot be so correct, but Yes. About. даже легче. And we do it anesthetic. This is a muscle injection. Sometimes have reaction. Okay. Oi. That's all. Oi. Usually, this is new generation sedation. Mm-hmm. After 5 minutes, they start sleeping Oh, very yes. fast. Yes. Saimme tilaisuuden päästä seuraamaan sterilointitoimenpidettä. Koirien steriloinnit ovat tehokkain tapa vähentää kodittomien koirien määrää eettisellä ja kestävällä tavalla. Se onkin Kodittomat Bulgarian koirat ry:n merkittävin ja tärkein toimintamuoto parantaa katukoirien ja kissojen tilannetta Bulgariassa. Tällä hetkellä varovaisten arvioiden mukaan Bulgarian kaduilla elää jopa 200 000 koiraa. On arvioitu, että yksi steriloimaton narttukoira ja sen jälkeläiset kykenisivät tuottamaan keskimäärin 6 vuodessa 67 000 pentua. Tästä syystä sterilointityö on avainasemassa katukoira-ongelman ratkaisemisessa. Kodittomat Bulgarian koirat ry järjestää sterilointeja varojen mukaan Bulgarian eri kaupungeissa. Vuoden 2022 aikana yhdistys kustansi 404 kadulla elävän tai vähävaraisen koiran tai kissan steriloinnin Varnan, Burgasin, Velikotarnovon ja Lesnikovon alueella. Tämän lisäksi kaikki tarhoilla olevat koirat steriloidaan. Sterilointien lisäksi valistustyö ja tietoisuuden lisääminen on todella tärkeää. Yhdistys tekeekin valistustyötä muun muassa kouluilla, yhteisöissä, erilaisten tapahtumien yhteydessä, opastaa ja auttaa eläinten omistajia Bulgariassa sekä jakaa tietoa sterilointien tärkeydestä. Ennen ihmiset eivät halunneet steriloida koiria ja sitä pidettiin julmana tekona. Nykyään siihen suhtaudutaan Bulgariassa jo suopeammin. Hyvä laku. Yes. Tässä on ollut erittäin, en mä tiedä onko tää työtä, vaan tämmöisen tekemisen täyteinen päivä, tosi mukava päivä. Koirien täyteinen päivä. Salla on edelleen tuolla koiratalolla. Ja me lähdettiin Julinkaan käymään nyt tossa Henrillä, suomalaisella, joka täällä Lesnikovossa asustelee. Tosi kiva päästä nyt tapaamaan Henriä vihdoin ja kuuntelee vähän, mitä se Henri täällä tekee. Henri auttaa kissoja siis täällä Lesnikovossa, niin kiva päästä kuulemaan siitäkin. Mun nimi on Henry ja mä asun täällä Lesnikovossa. On asunut nyt 7 vuotta ja mulla on hoidossa näitä orpokissuja. Että näitä on mulle tuotu, jos emo on kuollut tai muuten niitä on hylätty, niin niitä on tuotu sit mulle. Ja suurin osa on kyllä mun, että mulla on varmaan omia, niin kuin mitä mä oon niin kuin adoptoinut, niin 11 kissaa. Mutta sitten nämä naapurin, esimerkiksi tämä, joka on minun selin tässä näin,
niin hän on naapurin kissa. Ja niin en mä pysty, kaikki omat mä oon sterilisoinut, tai siis oikeastaan, niin, me ollaan sterilisoitu. Mutta en mä voi naapureiden kissoja ilman lupaa. Ei ja Niina on auttanut siinä mielessä, että ne, jotka antaa sterilisoida kissansa, niin he saa sitten jonkun säkin ruokaa näille kissoille. Joo. Se on toiminut hyvin, että suurin osa on sterilisoitu, mutta tässä mä niitä syötän tässä edessä ja nehän tulee kaikki kissat, joilla on nälkä. Niinpä. Tässä on vähän helpottanut se, että kun Niina on laittanut noita putkia, missä on sitä kuivaruokaa. Täällä on neljä eri paikassa kylässä, niin se on vähän auttanut, että ei nyt ihan kaikki kissat, kun ne aikaisemmin tuli niin kuin, en mä nyt tiedä kilometrisäteessä tai näin, niin toi Panu, joka asuu tuossa, suomalainen Panu, joka asuu tuossa ylhäällä, niin hän sanoi, että ei tarvitse kelloa katsoa, koska näkee aina, että kello 8, niin kissat juoksee Henryn luo, kun ne tietää, että silloin on aamiainen. Mä täytin 70 vuotta. Joo. Ja 16 edellisenä päivänä niin Niina oli siellä Harmanliissa. Siinä on se iso ympyrä. Niin siinä oli sitten emokissa kuollut ja oli näitä mustavalkoisia, oli 4 pikkukissaa pyörimässä ympäri eikä tiennyt mitä tehdä. Niin Niina laittoi ne kassiinsa ja pysäytti auton siihen ympyrään ja pisti kassiin ja tuli mulle ja sanoi, että tässä on tullut 70-vuotislahja. Sille mä sain 4. Joo. Nyt me lähdetään tässä illansuussa paikallisen Hamide-nimisen rouvan kanssa syöttämään koiria. Katukoiria. Plus sitten Hamidella pitäisi olla joku tämmönen huvila, missä sillä on sitten myös omia tämmöisiä pelastettuja koiria. Hamide tekee tosi tärkeää työtä täällä niin kuin Harmanlin alueella myös näiden koirien hyväksi. On myös niin kuin Niinan hyvä ystävä. Lähdetään katsomaan. No moi moi moi. Moi. Musta niin sellaisen luun. 000 levaa ne pyytää. Joo, puha. Itse tämä granata. No moi. Nadia löydettiin todella huonossa kunnossa Harmannin alueelta ja tarvitsi heti eläinlääkärin apua. Se oli synnyttänyt 2 pentua, jotka olivat menehtyneet. Ensi apuna Nadia sai 30 päivän antibioottikuurin ja lääkityksen kapin hoitoon. Lisäksi Nadialla todettiin erlihia, anaplasmoosi ja sydänmato, joihin Nadia saa myös hoitoa. Nadia on tällä hetkellä yhdistyksen kummikoirana. Kummikoiratoiminta on todella tärkeää koirien kuukausittaisten kulujen kattamiselle. Kummikoirien kuukausilahjoituksilla katetaan koirien eläinlääkärikuluja ja lääkekuluja, säännöllisiä sisä- ja ulkoloishäätöjä sekä taataan koirille ravinteikas ruoka. Nie, Mozart. Nie brutil. Mozart, niinkö? Niin. Ja silloin mä sain tämä hirveä... Nie, nie. Niin, te ette me ottaa. Niin, muuten kun ne sen oppii, niin sitten tulee aina. Joo. Кастрации мы малку не добре. Не. Найди. Ihan tämmöiset haluaisin tai tämmöisin. Haluatko tulla tällä tänne? Joo. Voi ei. Joo, nyt meillä olisi sitten
aika hyvästellä koirat täältä tarhalta ja lähtee jatkamaan matkaa Kavarnaan. Heippa Eetu! Heippa! Heippa! Ui, tää yksi täällä. Joo. Nääpäks me nähdäänkin mitkä tuolla? Joo. Te saatte kyllä varmasti kivat kodit. Heippa! Lähdettiin kohti Kavarnaa. Meillä on aika pitkä ajomatka edessä. Tuosta Lesnikovosta menee semmoinen 5 tunnin ajomatka. Ja Kavarnassa sitten nähdään Aleksin ja Natalia ja vieraillaan siellä Kavarnan tarhalla. Matkalla Kavarnaan pysähdyimme vuoristossa taas ruokkimaan koiria. Meidän huomiomme kiinnitti lauman pienin ja todella laihassa kunnossa oleva koira. Voi ei. Joo, se... Tällä on alkamassa juoksut, koska toi iso poika seuraa tätä ja haistelee koko ajan. Joo, se hyppäs. Niin se on se, kenen kanssa se söi tossa noin. Se hyppii sen selkääkin, joo. Talvi oli tulossa ja koiralla oli selkeästi juoksut alkamaisillaan. Tämä yhtälö olisi voinut olla kohtalokas pienelle ja nuorelle koiralle. Päätimme pelastaa Pienokaisen kadulta ja otimme sen mukaamme Kavarnaan. Nuori tyttö sai nopeasti nimekseen Viki. Se on bulgarialainen nimi ja tarkoittaa voittajaa. Tarkistimme heti Kavarnaan saavuttuamme, ettei Vikiltä löytynyt mikrosirua. Moi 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 moi. Oli... No huomenta. Täällä ollaan herätty. Joo, hyvä. Hienosti. Noin. Hieno tyttö. Seuraavat päivät vietimme Kavarnan koiratarhalla, joka on Kodittomat Bulgarian koirat ry:n ensimmäinen yhteistyötarha. Täältä toiminta sai siis alkunsa ja alkoi pikkuhiljaa kehittymään. Tarhan omistavat Aleksin ja Natalia lapsineen. Nice to meet you. Can you, Aleksin, tell the first the story how this when you started this place? I started this place 1993 or 94 maybe. First I rented this and after that I buy these buildings and land. Because I want to work with horses and this was place only for horses. And when you started to work with the dogs? All the time when I work, never mind where, I have many dogs all the time. I work many years in Golden Sands. All the time I have dogs. Yes. We have only one flat here. We have not place for dogs. And I rented some buildings for and buy first horses in Shabla. And all the time I have dogs. I don't remember when I started with dogs. Yes. This was so long before. Now I have 23 horses, about 35 dogs and about 50 cats. Yes. How usually the dogs end up here?
I take them from street, Mm-hmm. or some people give me when they have not chance to looking for them. Yes. Because in this area I have not neighbors, they are far. Yes. Nobody don't hear the barking or Yes. something like this. I have not problem with neighbors. Yes. Yes. It's not possible in the town this to happen. Yes. So people in this area know you and they call you, or Yeah, yes, or bring bring dogs me here. Or Yes. I go and take the dog. And in this big area it's possible to live many animals and they can to be free. If you think about the last 10 years about the dogs on the street, do you see any change? Is there more or less dogs on the street? Less. Less. Okay. So it's getting maybe better. Yeah. Do you think it's the sterilization or Sterilization. yes, It's sterilization. yes. And you think it's the solution of this, like a street dog problem? Yeah. Yes. Thank you, Alex. Toiminta sai alkunsa, kun Aleksin oli kyllästynyt näkemään katukoirien huonoa kohtelua, eikä voinut jättää apua tarvitsevia koiria kadulle. Hän siis päätti rakentaa pihalleen navetan kylkeen aitauksia ja koppeja koiria varten. Tällä hetkellä tarhalla asuu noin 35 koiraa ja 50 kissaa sekä hevosia. Osa koirista elää maatilalla vapaana ja osa pienissä ryhmissä aitauksissa. Koirilla on käytössään myös iso juoksutusaitaus. Tarhalla asuu koiria, jotka eivät esimerkiksi onnettomuuden tai sairauden takia selviytyisi kadulla. Myös pennut otetaan huolehdittavaksi tarhalle. Aleksin kiertää joka syksy viljelymaita, koska tietää, että sinne jätetään kytkettynä koiria pellon reunaan. Koira otetaan keväällä, kun on tarve vahtia satoa, ja sitä ruokitaan, kunnes sato on korjattu pois. Sadonkorjuun jälkeen, kun lähdetään pois, koira jää vartiopaikalleen kytkettynä. Vierailimme myös Kavarnassa asuvien Arjan ja Petterin luona, jotka tekevät Bulgarian päässä tärkeää vapaaehtoistyötä koirien hyväksi, toimimalla kotihoitajina, ruokkimalla katukoiria ja pelastamalla kadulta sellaisia koiria, jotka eivät siellä pärjäisi. Ketkä näistä oli niitä kotihoitokoiria? Tämä Noora on kotihoitaja ja sitten nämä kaksoset. Petteri lähti vielä näyttämään meille kaunista Kavarnaa. Ja samalla pääsimme mukaan heidän päivittäiselle kierroksellensa ruokkimaan koiria. Koirat tunnistivatkin jo auton äänestä ja juoksivat heti paikalle, kun saavuimme. No ei. Te saatte täältä varmaan aika hyvin. Niin, aika takkunen tuolta takaa. Noin. Sieltä tulee yksi, ainakin musta. Ai niin, lähteekö sit seuraava? Tossa. Se. Oi. Joo. Tää on vielä
kaikki tämmösiä, ne on yksi vähän isompi. Jees, tää on siis tämmönen ihan vakkaripaikka, missä nää käy näitä syöttämässä. Ne tuntee auton ja auton äänen ja... Moi! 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 Teillä on onnenpäivä, kun tulee vielä iltaruoka. Me otettiin jo kuonokoppia, että se jollain joko piikillä tai pillerillä nukutetaan ja sitten se viedään steriloitavaksi. Joo. Ettei se tee pentuja. Joo. Jep. Ja se on ollut arka, mutta nyt se syö niin kuin se söi sun kädestäkin jo äsken. Joo. Se on tullut vähän tommoseksi rohkeammaksi. Kauan te olette tässä käynyt? No tässä on, en mä tiedä, varmaan 2-3 vuotta. Joo. Just näin. Mutta nämä on todella arkoja oli aluksi ja nythän Niin varmaan, niin. Tällä ihan... Kesäaikaan tuossa on tommonen asuntokompleksi, mitkä varmasti syöttää niin sitä, koska kesällä ei mene niin helposti tätä ruokaa paljon. Talvella ne on sitten ilman, kun tuossa jatketaan. Niin totta kai joo, se on vähän näissä on niinku ongelma, että on näiden lomahotellien ja näiden vieressä. Että sitä ei kaikki tajukaan varmaan turistit. Että näillähän tässä menee hyvin ja näitä syötetään, mutta sitten yhtäkkiä kun kaikki lähteekin, niin niille tulee vaikeuksia. Saatte vähän matolääkettä. Jos sä noin pienet harhautat, niin mä annan tälle. Aha. Ja täällä. Niin siinä. Söi jo. No niin, täällä söi jo. Anna vaan loput siitä auki noin. Joo, tällä yhdellä, tällä narttutytöllä, niin katsottiinkin, että sen tissit roikku. Niin nyt tuli ilmeisesti joku tästä hotellista sanoo, että hänellä on pennut täällä jossain. Joo. Tuolla ne jossain jo. Joo. Okay. Siellä ne on. Ihan pienet pennut. Joo, täällä näkyy ainakin 4. Tuot sä Eetu sun kännykän valon. Annatko Minnalle? Eli aipa kuva. Joo. Joo, siellä oli pennut ja Aleksin tulee vähän myöhemmin, kun ne on sen sopiva ikäisiä, niin hakee ne ja ton emon myös steriloitavaksi. Kodittomat Bulgarian koirat ry:n adoptio vastaava Minna käy aina kun mahdollista katsomassa tarhalla olevia koiria. Adoptioon päätyvät sellaiset koirat, jotka voivat sopeutua kotikoiran elämään, eli koirat, joilla ei ole suurta pelkoa ihmistä kohtaan ja jotka ovat kiinnostuneita ihmisistä, ottavat kontaktia ja antavat koskea. Aggressiivisesti käyttäytyviä koiria ei oteta adoptioon. Ei-adoptioon päätyvät koirat elävät tarhalla yhdistyksen kummikoirina, eli niiden terveydestä ja hyvinvoinnista pidetään yhtä lailla huolta. Minna myös kirjoittaa adoptiokoirien kuvaukset ja keskustelee tarhanpitäjän kanssa, onko heillä samat huomiot ja millaisen ympäristön koira mahdollisesti vaatisi. Minnan lisäksi muutkin aktiivit vierailevat tarhoilla säännöllisesti.
Tämän lisäksi yhdistyksen aktiiveja työllistää sterilointien järjestäminen, erilaiset varainkeruukampanjat ja tapahtumat, ruokalahjoitusten kerääminen ja toimittaminen tarhoille, adoptiokotien etsiminen ja valistustyö. Osaatko? Kato. Noin, hyvä. Siis niinku mitään, se on semmonen niinku niin hallinnolla. Onneksi se tassu. Noin se osaa antaa tassu. Hieno. Joo, me tultiin tähän tarhan pihaan jo. Ja noustiin itse asiassa vähän niinku poiskin jo. Ja sitten tuli Aleksin puhelu, että on jotain kissanpentuja, mitä pitäisi hakea jostain. Topolasta. Topolasta. Niin lähdetään hakemaan niitä. Joo, joku nainen oli löytänyt ne kissanpennut ja soittanut sitten Aleksinille. Jep. Open that box but must open and close. Yeah, but this way. Yeah. No nyt se meni kokonaan. Et sä uskalla mennä? En mä uskalla. Se oli vähän. Один километр на 500 метров. Нет специально. Ворами. Дали немного догрелом. 50 год. Няма да я взема майка. Okei, eli yksi jäi vielä, ei saatu karkulaista kiinni. Joo. Mutta Aleksin tulee vissiin vähän myöhemmin sen sitten hakemaan. Siellä on 5 muuta. I talk with it's ready. I take this mother's and his sister to sterilize them. Okay, nice. And first they stay here some days. Yes. And come, I show you. After that. After that we open this window. Okay, yes. And they start to go here out. Aha, yes. Inside, out, inside. And in one moment they start to go down. Okay, yeah. But from here they see the dogs. Yeah. And if they see the dogs, they run again inside. Yes. And again outside, and again. Yeah. In one moment they start to run around. Yeah, before they get used to the dogs and another cats and yes. Yes, ja sitten lähdetään pakkaamaan ja meillä on tuo sirunlukija mukana. Testataan, että Julin siru toimii ja näin. Pakkaamaan ja sitten tuodaan sirunlukija tänne ja lähdetään kohti lentokenttää.
Moi. Onko tosi jotain? Nyt lähdetään käymään eläinlääkärissä. Käydään laittamassa tälle pienelle rokotukset. What kind of disease is it? Wow. Which one is it? Early Here. Yes, okay. Joo. Tosiaan Vikillä todettiin tossa, kun testattiin noin taudit, niin Ehrlichia. Joo, mutta se on semmonen ruskean koirapunkin aiheuttama tauti, mitä esiintyy just täällä eteläisessä Euroopassa. Ja voi aiheuttaa kuumetta tai laihtumista, syömättömyyttä, väsymystä ja sekä anemiaa. Sitten noissa verikokeissa olikin, että toi hemoglobiini oli vähän matala ja trombosyytit oli kanssa vähän ilmeisesti matalalla. Ja joo, mutta hänellä nyt Vikillä aloitetaan nyt sitten antibioottikuuri. Ja sen pitäisi sitten hoitaa se kuntoon. Vuoden päästä otetaan sitten uudet testit siitä, että se voi näkyä aika pitkäänkin positiivisena toi tulos, vaikka ei enää tautia varsinaisesti oo. Joo, semmonen juttu. Mutta onneksi on nyt hoidettavissa, että hyvä niin. Me nähdään Viki sitten jonkun ajan päästä. Joo. Sä tuut Suomeen. Viki lähtee nyt Lesnikovoon Niinan kyydillä. Joo. Sinne ja Parantelee siellä ja sitten sterilointi. joo. Ja sitten Suomeen. Sitten Suomeen. Joo. Ja mitenköhän onkohan se valmistautunut talveen? Jaa. Lisa. Moi Lisa. Lentokentällä odotimme vielä Niinaa ja Hamidea, jotka toivat mukanaan 4 koiraa Lesnikovon tarhalta. Meidän mukanamme Suomeen lensivät Manu, Koko, Lisa ja Salla. Manulla, Kokolla ja Lisalla oli jo omat kodit odottamassa. Ja Salla oli hetken kotihoidossa ennen kuin pääsi omaan kotiinsa. Niina ja Hamide ottivat Vikin mukaansa toipumaan Lesnikovon tarhalle ennen sterilointia ja Suomeen tuloa. Juu, voi jättää. Heippa Viki. Heippa. Nähdään kohta. Niin jo. Nähdään Viki. Nähdään. Tuossa on nyt Julin. Siis kannat vai? Niin, takas. Yes. Thank you for everything. Kiitoksia. Merci. Yes. Heippa. Moikka. Hamide vetää tupakkiin. Yes. Viikon aikana Kodittomat Bulgarian koirat ry:n toiminta vakuutti meidät, ja aito rakkaus eläimiä kohtaan ja unelma katukoirien paremmasta asemasta paistoi kaikesta toiminnasta. Näimme läheltä kodittomien koirien tilanteen ja kuulimme mitä surullisempia kohtaloita. Koimme avuttomuutta ja surua tilanteen äärellä. Samalla kokemus oli kuitenkin äärimmäisen antoisa ja opettavainen. Meihin teki suuren vaikutuksen tarhoilla työskentelevien rakkaus eläimiä kohtaan ja halu auttaa.
Tilanne on kestämätön ja sen ratkaisemiseksi tarvitaan isoja toimia. Bulgarian kuuluessa Euroopan unioniin pitäisi EU-tasolla tehdä isoja ratkaisuja tilanteen korjaamiseksi ja varmistaa, että rahat menevät oikeaan osoitteeseen. Ja esimerkiksi eläinten kaltoinkohtelusta voisi antaa isompia rangaistuksia ja sen valvontaa pitäisi parantaa. Lisäksi ihmisten asenteet täytyy saada muuttumaan, sillä niin kauan kun koiria hylätään kadulle, tilanne ei tule ratkeamaan. Jes. Nyt ollaan sitten saavuttu Helsinkiin 3 kuukauden ja 3450 kilometrin jälkeen. Ihan mahtavaa oli ja selvittiin itse asiassa ilman mitään sen kummempia tai suurempia kommelluksia. Joo. Me halutaan myös tällä reissulla kannustaa kaikkia tekemään paljon asioita koirien kanssa ja lähtemään vaikka tämmöiselle reissulle koiran kanssa. Ja tämä viimeinen viikko, mikä meillä oli tosi intensiivinen, välillä vähän raskas, mutta tosi antoisa ja palkitseva. Opittiin paljon uutta rescue-toiminnasta ja koirista. Ja meidän toive olisi, että joskus ei enää kadulle syntyisi koiria ja jokaisella koiralla olisi oma koti. Se on juurikin näin. Yes. Me lähdetään nyt kotia päin. Kotia päin. Odotellaan vielä Juli tuolta ruumasta ja lähdetään kotia päin lepäilemään ja nukkumaan. Just näin. Se on moi. Moi!